Tervetuloa uuden videon pariin. Tällä videolla rakennetaan tämmönen keinu. Eli tämän voi modata ihan miten haluaa, mutta itsellä tähän tuli hämähäkkikeinu. Ja sitten tällä hetkellä on trapetsi ja sitten tuollaiset voimistelurenkaat. Tähän on tarkoitus sitten laittaa tämän tilalle semmoinen vauvakeinu tai lastenkeinu sitten, kun tulee tarpeeseen. Mutta nyt oli kiva, että hän sai sitten tuolle vanhemmalle tyttärelle sitten trapetsi ja noin voimailurenkaat samaan. Mutta ei muuta kuin lähdetään suunnittelemaan, miten tämä lähdetään rakentelemaan ja kasaamaan. Ja sitten sahaillaan kamoja ja tullaan kasaamaan loppu. No niin, sitten tosiaan vähän mallaillaan näitä, mihin kulmaan laitetaan noin keinun ne jalat. Eli mulla on tässä 3 metriä pitkiä, 90 kertaa 90 millisiä kestopuupalkkeja. Mitä nyt tuolta netistä löysin, niin monissa ohjeissa se on laitettu silleen, että nämä on 60 asteen kulmassa. Se on aika leveä kulma, mutta katsotaan nyt eka, että miltä se näyttäisi sitten. Eli tämä kulma nyt näyttäisi omaan silmään suht hyvältä. Toivotaan, että nämä nyt pysyy tässä sen aikaa, kun mä haen ton mittakulman tuolta. Tämä ei varmaan ehkä ihan ole 60 asteen kulma. Tulee kyllä aika korkea. Mutta tämä kulma on tällä hetkellä noin 55 astetta. Se 60 astetta olisi vähän vielä leveämpi. Mutta suunnilleen tämmöinen kulma voisi olla ihan ok. Nyt mä mittaan vielä tuolta alalaidasta silleen, että kuinka pitkä poikkipuu tähän sitten laitetaan. Se voisi ehkä olla jossain tässä suunnilleen 80 sentin korkeudessa. Ehkä oman silmän sellainen ok. Ja se tulisi sitten olemaan aika lailla 2 metriä. Että olisiko se silleen, että me lyödään nyt sitten se tämä kulma suunnilleen sitten lukkoon. Eli seuraavaksi pitäisi sitten tuolta yläpäästä ja sitten tuolta alapäästä leikata oikeat kulmat, jotta saadaan sitten noi jalat tulee tasaisesti tuolla maassa sitten. Täytyy vielä katsoa, että miten niissä tekee sen, että tuleeko ne vaan maata vasten tolleen suoraan puu sinne, vai tuleeko siihen joku tommonen metallipalikka. Tästä keinosta tulee itsessään noin ehkä 100-150 kiloa painaa, kun käyttää tällaista vähän järeämpää tukkia, niin se ei varmaan ainakaan lapsen painosta lähde niin kuin heilumaan, mutta sitten jos aikuinen kiikkuu, niin voi olla eri juttu sitten. Mutta sitten pitäisi katsoa, että missä suunnassa tämä sahataan ja vähän niitä kulmia. Että mä vähän hahmottelen, koska en luota täysin tuohon omaan sirkkeliin, niin vähän hahmottelen kynällä ensin. Ja tosiaan nämä laudathan menee tässä niin kuin näin päin, niin mä haluaisin tämän vähän niin kuin tuohon ulkopuolelle sitten. Katon vaan, että kumpi puoli näyttää paremmalle, että kumman mä haluan ulospäin. Eli tämän puolen, tämä näyttää siistimmältä, vaikka tässä onkin vähän halkeamia tässä keskikohdassa. Mutta tämän mä haluan ulospäin. Koska täällä sitten te ette näe tonne asti tonne toiseen päätyyn, mutta siellä näkyy vähän tuollaista liimakohtaa, niin sen mä laitan sisäänpäin. Eli sitten kun se tulee näin, tää tulee ulospäin, niin sitten tohon kohtaan pitää tehdä sitten se kulma, sahauskulma. Ja mä merkkaan sen nyt, mistä mä haluan sen palan pois X:llä, niin sen sitten muistaa siitä. Ja sitten noita kulmia mä vähän kattelen tämmöisellä spiirikulmalla tai kolmiosuorakulmalla. Ihan kumpaa sanaa nyt halusitte käyttääkään. Mutta tosiaan, nyt kun mä tiedän tämän kulman, minkä mä haluan tästä pois, niin mä voin vielä tuohon hahmottavan viivan piirtää, että tuossa suunnassa se tulee se leikkaus. Ja sitten mä tiedän, että mä tästä reunasta haluan pois 10 sentin palan, koska tähän tulee kiinni 100 kertaa 100 millistä sahattua kestopuuta, koska sitä sai vähän pidemmässä mitassa kuin tämä, eli näitä saa vain 3 metrissä ainakin lähikaupoista, niin mä haluan, että se tulisi tasan siihen sahauskohtaan sitten se puu kiinni. Eli ensiksi mä mittaan tästä sitten ton 10 sentin mita. Tossa 10 senttiä. Sitten mä laitan ton 10 sentin merkin kohdalle tän kulman täällä, eli tähän tulee nyt sitten 90 asteen suora kulma. Ja sitten mä täältä katson, että mihin kulmaan mä haluan tämän mun kulman tehdä. Eli mä laitan tämän noin 27,5 asteeseen. Sitten mun pitäisi saada molemmat nämä pidetty paikallaan.
ja piirrän sitten tonne merki. Noin. Eli siinä on mun haluttu kulma, mikä täytyy poistaa. Eli sitten kun mä haluan kopioida tän saman mitan tähän, niin mähän tiesin, että toi merkki oli 10 sentin päässä. Ja sitten piirretään tänne 10 sentin kohdalle viiva. Noin. Sitten mä mittaan tästä tän. Niin mä voin oikeastaan sen sitten tähän vaan tehdä sitten 5,2 senttiä. Noin. Sitten voi käyttää tätä speedikulmaa ihan sen vetämiseen, jos haluaa. Noin. Ja niin kuin näkyy, ne on ainakin silmämääräisesti ihan samankokoiset. Sitten siihen voi vielä merkkaa tuon näksään, että se lähtee pois. Sitten samaa tapaa käyttäen mä käyn sitten noin jokaisen kulman merkkaamassa, mitä sahaillaan. Ja sitten lähdetään sahailemaan. Sahaillaan. Sitten mä oon ostanut tämmösiä M16, olikohan nämä 140 vai 160 senttiä pitkiä pultteja ja sitten lukkomutterit ja pari prikkaa. Eli tää on nyt se yläpää, mihin tähän tulee sitten se periaatteessa palkki, mihin tulee keinut kiinni. Ja sitten tähän keskelle olisi nyt tarkoitus sitten tehdä reikä tälle pultille. Eli mä laitan tämän mun mitan tänne 20 kohdalle. Mittaan siitä 5 senttiä. Noin. Eli tuohon tulee se palkin keskikohta. Sitten mä katson tässä suunnassa keskikohan. Eli nyt koska tää on 9 senttiä ja se mun palkki tulee olla 10 senttiä. Eli mä laitan sen tän mukaan keskelle eli 4,5 senttiin. Eli suunnilleen tuohon sitten tehdään tollanen 16 millin reikä. Ja sitten vaan näihin muihin sama juttu. Sitten, koska se palkki tulee tosiaan tähän suoraan, niin tämä pitää vähän samassa kulmassa porata kuin missä tämä taso on. Mutta sitten ehkä kaikkein varmin olisi laittaa nämä tulevat osat yhteen ja sitten porata niistä suora reikä, niin sitten ne pitäisi osua kohalleen. Sittenhän voi laittaa nämä palat, mitä tuosta leikattiin pois ja kiristää noi yhteen niiden avulla. Eli tälleen. Niin sitten ne ei tuossa porauksen aikana liiku. Sitten mä tästä vielä vedän tuohon tosiaan molempiin tulee viiva. Nyt siinä on se linja, mistä pitäisi vetää läpi. Ja sitten tänne vielä suunnilleen se kohta, mistä lähdetään poraamaan. Eli mulla on tällainen 16-millinen. En tiedä mikä tämän terän nimi on, mutta tämmönen sattuu olemaan. Täällä pitäisi ehkä just saada tosta läpi menemään. Noniin. Toivottakaa onnea.
Pistetään vielä pöytää yhdellä kiinni, niin ei lähde liikenteeseen. No nyt just sai tuolta tuon kärjen näkyviin. Ei se ihan mennyt keskelle, mutta ei se mitään. Noin. Siinä on nyt reikä. Ja sit se on hyvä tässä vaiheessa tajuta, että eihän tää pultti riitä mihinkään, eli täytyy tonne aika syvälle kaivertaa vielä, että se uppoo sit tänne puuhun sisään. Eli tää on 16 senttiä. Ja jos tähän tulee 10 senttinen palkki väliin, niin täällä saa olla sellainen 3 senttiä per puoli puuta. Kyllä mä uskon, että se sillä pysyy. Tän pultin tarkoitus on kuitenkin vaan pitää tässä suunnassa nämä puut kiinni ja sitten tähän tulee vielä tukipalkki alle. Toi hylsy vaatii noin 3/2 reijän. Ja mulla sattuu nyt olemaan tällainen reikäsahan terä, mikä on 3/5, niin tällä tulee aika hyvä hyvän kokoinen aukko siihen. Eli jos mä upotan tämän kokonaan, niin siihen jää vähän alle 3 senttiä. Eli ei tarvi edes ehkä ihan kokonaan upottaa tonne. Aika hyvin lähti tolleen. Sitten sama toiselle puolelle. Tää sekapala lähtee hyvin tällä vääntämällä. Noin. Sitten mä teen toisen tähän ihan samaan tapaan. Sitten tuossa muutamia mittauksia, niin nyt mä sahaan tästä 2 tämmöistä palaa, jotka tulee sitten tonne ylös tukemaan tuota yläpalkkia. Eli näissä on suunnilleen samat 27,5 asteen kulmat. Sitten käydään kokeilemassa. Eli tosiaan tähän se tulee suunnilleen näin. Ja hyvin se hyvin pelaa. Sitten vaan toinen tämmönen samanlainen. Eli sitten mittailen noin 80 senttiä täältä pohjasta. Sitten voidaan vielä mittaa, että kuinka pitkä tästä nyt sitten tuleekaan. Tuollainen 203-204. Senttiä. Ja tässä vaiheessa sillä ei ole niin väli, että mikä se määrä sitten sentilleen on, kunhan nämä molemmat on sitten saman pituisia, niin ne tulee suunnilleen samaan korkeuteen. Noin. Mulla on tässä nyt tämmösiä, on 9 tai 10 senttiä pitkiä ja 5 tai 6 millisiä rosteriruuveja, niin nämä olisi tarkoitus sitten kiinnittää niin kuin tälleen. Niin mä tässä vähän mitotan, että miten tämä kiinnitys kannattaisi tehdä. Eli mä laitan tälleen, että suoraan saa tuosta läpi laitettua. Pistän niitä 2 tähän alalaitaan. Se voisi melkein kyllä pysyä ihan noilla 2 tuolla. Eli nämä mulla on tarkoitus myös kiinnittää noilla M16 pulteilla. Ne oli 16 senttiä pitkiä, eli mä joudun tähänkin sitten poraamaan aukon sille mutterille. Eli mä nyt merkkaan suunnilleen, missä on tämän tolpan keskikohta tässä. Ja sitten poraan ainakin nämä valmiiksi kokonaan. Ja sitten ehkä nämä tolpatkin tässä on sisätiloissa helpompi, niin sitten voi vaan kasata ulkona. Varsinkin kun ulkona tulee tällä hetkellä vettä, niin katsotaan sitten, että kokoonko tämän keinun tänään vai joku muu päivä.
Tässä poraan reijät valmiiksi noihin osiin. Sitten laitan puutin paikalleen, että saan toiselle puolelle myös katsottua reijän kohdan. Ja sitten vaan reijät mahdollisimman suoraan läpi. Sitten laitoin pultit paikalleen, jotta sain reikäsahalla kohdistettua reijät keskelle. Huomasin tuossa, että melkein helpoiten saa tukevalla tasapään ruuvimeisselillä kaivettua noin puunpalat irti tuolta. Ja sitten pultit paikalleen ja kiristykset. Nämä oli melko kätevä tehdä sisällä loppuun asti. Lopullinen kiristys sitten paikan päällä asennettuna, koska muuten näitä ei saa taiteltua ollenkaan. Sitten vielä toinen samanlainen paketti. Ja sitten kootaan tämä runko. Melko hankala hommaa tälleen itsekseen kasatessa, koska tuo yläpalkki painaa yli 30 kiloa ja yksi tuollainen A-rakenne suunnilleen saman verran. Tässä sitten porasin paikan päällä reijät tuohon yläpalkkiin, jotta pultit sai siitä läpi. Tuossa saa aika paljon tehdä töitä, että melkein olisi kannattanut kaikki reijät porata etukäteen. Ja tuohon yläpalkkiin tosiaan olisi voinut tehdä ehkä sellaiset vähän isommat reijät, koska niiden reijän koolla ei ole niin suurta väliä. Sitten lisäsin noihin A-rakenteisiin vaakatuet noin 80 sentin korkeudelle. Kiinnitys tosiaan kahdella 6x100 mm rosteriruuvilla molemmista päistä. Hyvin kestää ainakin oman painon, kun menee tuohon päälle seisomaan tai istumaan. Tarkoitus oli tosiaan laittaa toinen pää A-rakenteen tasalle ja toisesta päästä jättää noin metrin verran ylimääräistä roikkumaan, jotta keskiosa on tarpeeksi tukeva ja sinne toiseen päähän saa roikkumiseen juttuja kiinnittää kiipeilyyn. Elikkäs keinut tulee kiinnitetty tällaisella puuilosta ostetulla keinukiinnikkeellä. Tässä maksimikuorma on 100 kiloa, eli aikuisella vetää vähän siinä rajoilla sitten, mutta katsotaan miten tämä toimii. Ehkä tuossa painorajoituksena on rajana noi muoviset osat näissä kiinnikkeissä, että katsotaan kauan ne kestää. Mutta näitä varten tosiaan sitten 10 millinen reikä tuonne puuhun. Ja sitten laitetaan siitä läpi ja sitten siihen vaan kiinnitetään tuollaisilla kiipeilijäklipsuilla kiinni keinut. Eli tuollaisia paketteja 2. Sitten mulla on 2 ihan perus tällaista sian saparoa, eli saparakoukkuu. Ja nämä on kans M10. Ajattelin kokeilla tehdä 8 mm reijät, jos se tulisi suht tukeva kiinnitys. Ja näihin tulee sitten kiinni. Ostin tämmöisen halppis trapetsin ja sitten voimistelurenkaat, niin pääsee näillä sitten alkuun. Pistän kaikista näistä keinuista sun muista härpäkkeistä sitten linkit vielä tonne alas tulemaan. Eli ekan reijän mä teen tänne noin 60 sentin päähän tästä reunasta. Sitten suunnilleen keskelle yritetään. Ja sitten suht suora reikä suoraan alas. Ja sitten kun tähän reunaan tulee hämähäkkikeinu, niin tuohon tulee väliin noin hämähäkkikeinusta riippuen se on ehkä 100-120 senttiä. Mä en ihan oo 100 varma, että mikä tuohon keinuun kannattaisi olla. Se on 100 senttiä leveä, eli riittääkö se samanlevyinen kuin mitä se itse keinu on vai
Pitäisikö se sitten olla vähän leveämpi? Mä ehkä otan nyt tähän kuitenkin riskin ja teen sen 20 senttiä leveämmän kuin itse keinu. Se jotenkin tuntuisi pikkusen paremmalta kuin se tasalevyinen. Ja sitten vielä tollaselle peruskeinulle tai vauvakeinulle reijät. Eli mä laitan senkin 60 senttiä reunasta. Todennäköisesti täytyy nimittäin vielä mittaa, että paljon tulee tuohon hämähäkkikeinun kanssa väliin sitten myös. Eli tulisi aika hyvä sillä, eli laitetaan silleen. Mä laitan tämänkin 60 jaolla. Mä uskon, että se on ihan hyvä. Eli nämä koukut mä pistän noin 10 senttiä täältä reunasta. Ja sitten niiden väliin tulee noin 50 senttiä. No niin, tällainen siitä kutakuinkin tuli. Eli tässä pystyy nytten myös aikuinenkin keinumaan. Et noi kiinnikkeet, mitkä tuli tonne palkkiin, niin ne on vaan 100 kiloon asti. Et ite en ihan saisi tässä keinua, mutta hyvin tää näyttää toimivan vähän yli 100 kilollakin. Tässä tosiaan on nytten vähän leveämpi paikka tälle hämähäkkikeinulle. Noi kannattimet tuli 120 sentin päähän toisistaan ja tämä hämähäkkikeinu on 100 senttiä, eli 10 senttiä molemmista suunnista tuonne sivuille päin. Ja toi kiinnike on tuolta A-muodostelmasta, eli tähän tulee väliin semmoinen 50 senttiä tuolta kiinnikkeestä, eli tästä keinusta pitäisi olla 60 senttiä tonne. Ja tässä kun testailin, niin ei tämä kyllä niinku tonne osu, eli oikein hyvä mitta tälle keinulle. Ja tosiaan mä pistän hämähäkkikeinun sun muitten linkit tonne alas, jos haluatte käydä katsoa, mitä mä oon käyttänyt itse näihin. Ja tosiaan nämä jalat nytten on täällä ihan vapaasti, ettei ole mitenkään kiinni tuolla. Ja otin niitä tossa vähän vauhtiin, niin ei kyllä hievahdakaan. Että ainoa, että tää vähän heiluu tälleen sivusuunnassa. Mut mä pistän todennäköisesti sinne vielä muutaman ruuvin ja sit vähän kiristelen noita pultteja. Ja sitten mahdollisesti vielä laitan tähän tukipuun ja sitten tähän semmoisen yhden vaakatuen. Jos tämä kohta tässä jossain vaiheessa alkaisi tulee alaspäin, se ehkä nyt jo kameralla saattaa nähdä, että se on vähän taipunut. Eli siihen saatan laittaa vielä tähän niin kuin tollaisen kulmatuen. Mutta tällä videolla ei tällä kertaa tän enempää. Jos tykkäsit videosta, niin pistä peukkuu tulemaan. Ja jos haluat nähdä samanlaisia projekteja jatkossakin, niin pistä tilausta tulemaan. Ja ehdottomasti pistä kommenttia alas, että mitä pidit tästä videosta. Pati kiittää ja kuittaa. Se on moro!